Vehmailla seuduilla sijaitseva Veikkolan parantola. Henkisten sairauksien hoitoon kiinnitetään täällä erityistä huomiota. Parantolan potilaita. Tässä sairaalan ylilääkäri Kalle Matson. Jokaisen päivän hoitosuunnitelmaan paneudutaan tinkimättömällä tarkkuudella. Yhdessä ylihoitaja Senni Dahlströmin kanssa laaditaan päivän toimintasuunnitelmaa. Parantolan ammattitaitoinen henkilökunta. Täällä on otettu käyttöön aivan uudet, modernit, luottamukseen perustuvat hoitomenetelmät. Myös henkilökunnan luottamus omiin potilaisiin on 100%. Monenlaiset uudet menetelmät ovat saavuttaneet suuren suosion hoitohenkilökunnan ja potilaiden piirissä. Raitis ilma sekä runsas liikunto tuovat keveyttä raskaaseen mieleen. Tästä onkin hyvä jatkaa. On helppo yhtyä sanontaan potilaiden parhaaksi.